Sienetär! Sienetär! Kultaa, älä nyt lähde pois. Voi kun se nyt suuttu, kun pitää olla romanttinen iltakävely täällä kuminoiden jäällä. Tähti loisteessa, niin laitoin tää zoomia tonne kauas ja sitten pysähyin, että siellä nyt olisi ollut joku pieni Jeesuksen poika niin hyökkimässä kimppuumme iloisesti, että semmoista aina ei voi voittaa. Pitää vähän hölmöillä, mutta eihän se nyt vielä vakavaa ole tämmönen. Se lähti niinku nyt pois. Kuunnelkaas tätä, kun jää on monen plussapäivän jälkeen alkanut uudelleen jäätymään, niin tää ääni. Kumisee kovasti. Ihan järjettömän kovia ääniä. Jos mä laitan ton tähän jäälle, niin mä varmaan saan tähän hiukan kovemmin noita ääniä. No säikähti äsken minun sisko ja tuo emäntä, kun seistiin tuossa niin kuin jäätävään, ihan kuin joku olisi heittänyt ison lumikökkäreen tai jääpaskan tuohon viereen. Tietysti halkes tai jotain, eli se jää, niin ne säikähti. Sitten mä sain ne houkuteltu uudestaan ja sitten me vähän källäsi ja sitten loppui se lysti lyhyen. Tällaista perjantaihuppua. Ho ho. Kattokaa! Meidän piti tehdä se fansy-video, saatana. Kaikki jää aina kesken, kun joku ilmoittaa yhtäkkiä, että nyt mä lähdin tulee. Piti kuule halkoja tehdä ja pilkille mennä ja tehdä fansy-video ja tiskata. Ja se vaan luibaa, syö ja ottaa ilot irti ja lähtee pois. Huono tapaus, ihan paska. Aivan paska. Mut onhan se nyt veetin näköinen, tuolla pinkit tommoset Hello Kitty-sukat, sit tommonen viehkeä reppu, sit vielä tommonen mukava tukka. Nyt se laittoi sen kyllä vähän liian siististi, kun äsken se oli silleen mukava hipisti. Ja kukkaa housut, niin, tai lehti kasvihousut. Täällä minä silloin nuorena aina mustikoita keräsin tuolla ja sellaista tein. Mennäänkö yhdessä mustikkaan? Se puolukkaan. Ei me se kyllä hyvä. Joo, täällä vaan. No, ootin tietysti, että tuli joku varpa. Ai, no, ehkä joskus toista. Tällaista maaseutuelämätä. Voisi jäädä tähän odottaa, milloin menee seuraava auto. Varmaan ensi viikolla. Susi mennee. Varo, susi mennee. Siinä menee. Ihan ihka-aito susi. Sinne läksi susi. Saakeli, mikä peto. No nyt lapset. Nyt mennään ylös. Saatana. Ai, kun meni hyvin toi matkustus. Wow! Kaikki menee päin helvettiä, kun se vaimokin lähti jo sen vaimon kotiin, niin perkele, kun piti viettää tänään oikein semmonen kiva perhepäivä ja oltais voitu tutkia, että miten se meidän yhteiselo siellä omavaraispirtissä 40 vuotta tulee kulkemaan. Kattokaa, kun Kekkosen siskokin on kunnon kansalainen, saatana. Tollasen kasan tekee halkoja puoleen tuntiin. Kekkonen itse on niin surullinen. Kekkosta ei huvita mennä edes pilkille, kun en minä jaksa aina. Odotat siinä ja säädät ja saat ehkä yhden kalan ja, tai pari. Ja sit pitäis kuitenkin perjata ja kädet haisee. Ja vaikka sais kissalle kiinni. Eihän ne nykyajan kissat syö edes kunnon kalaa, niin saatana. Niin ehkä se on vaan parempi tehdä jotain yhteishyödyllistä ja sillä rataa, mutta yritetään nyt vähän saada
halkoja tehtyä. Tässä on tää vanha kuusi, niin tästä se on vaan nyt nyhvättävä. Näitä kiva halkoa tuommoista isoa, että kyllä siinä aika pirun, kyllä siinä reilu 10 kertaa saa aina kiilyä, että se halki. Vai pitäisikö se yrittää näin päin? Ehkä se on näin päin jo. Nyt tulee hardcore kuvakulmaa, kun kirves viistää ohi. Kyllä se näin päin pitää tehdä. Mä oon niin vähän tehnyt elämässä halkoja, että monet tämmöset varmasti itsestäänselvyydetkin täytyy tässä vielä tehdessä oppia, että iso isä on tehnyt meillä noin puut yleensä. Harvemminpä sitä on tullut tehtyä. En tiedä, onko hyvä vai huono. Kyllä mä varmaan siellä omavaraispirtissä sitten emännyyden kanssa ehitään niitä halkoja siinä käsin sitten sahailla ja halkoa. Että ehkä se nyt ei haittaa, jos ei ole ihan jäätävästi tullut jo tehtyä tässä nuorilla päivillä. Saatana, kun nää on sitkeitä. Voi jumalauta, kun on tuollaisia 5-senttisiä oksia, niin ei vittu millään meno lähtö poikki, saatana. Kun ei tällaistakään oikein voi laittaa. Vittu, miten mä tän kirveenkin tästä nyt otan, helvettiin. Aivan paskaa. En oo edes UMK-finalisteja syynännyt vittu vinaalit tänään. Ja vittu, mitä paskaa saatana vituttaa tällaiset vitun kärvänät. Vitu huorat puut. On muuten hyvä tää systeemi tää. No on se vähän sellainen väliä, mutta joo. Pitäisikö mun puhua teille? Mä puhun asiaa tähän väliin. Siellä tuli tehtyä se pari viikkoa sitten se video, missä puhuin halpuuttamisesta. Niin on todennettavissa kyllä tosi asia, että maailman kaikki nää ympäristö, ylikäyttö ja ihmisoikeusongelmat ja kaikki muu paska, mitä syydetään, niin on kyllä ihan kapitalismin ansiota. Mä en usko sellaiseen vapaaseen talouteen, koska kukaan ei ole loppujen lopuksi valvomassa, että kulutat sä niin paljon luonnonvaroja vai alipalkkaat sä jotain bangladesilaisia lapsia. Mä uskon sinänsä yrittäjyyteen ja omaan työhön ja arvostan sinänsä tämmösiä arvoja, mutta tavallaan se ahkeruuskin usein sit kääntyy vääryydeksi ja ahneudeksi. Et kyllä yrittämiseen pitäisi kannustaa varsinkin nykyyhteiskunnassa, mutta tälleen niin kuin laajemmalla kaavalla maailmassa, niin kyllä se pitäisi olla valtiolla joku kurja kontrolli näihin hommiin. Että kyllä 30-luvulla niin Saksassa ja Italiassa on ollut eräiden henkilöiden toimesta, niin ihan metkaa talouspolitiikkaa, että yrittäminen oli suosittua ja tuettua, mutta valtiolla oli kuitenkin tiukka kontrolli ja niin se pitäisi olla edelleenkin. Että kaikki tämmöinen vapaakauppa ja muu paska, niin se lisää vaan kulutusta ja sitähän täällä pitäisi rajoittaa. Että oikeasti tämä on mun mielestä tosi turhauttavaa tämä yleinen katselmus tähän maailman tilanteeseen, koska niin kauan kun me puhutaan siitä, että asiat pitäisi saada vähän kestävämmin ympäristön näkökulmasta. Se on oikeasti hienoa, kun ihmiset on silleen, että joo vittu, ei ole mitään hätää, nyt vaan lisää kulutusta. Eihän täällä saatana ole mikään mennyt. No Suomi onkin viimeinen kolkka varmaan, missä ei ole mitään näkyviä muutoksia, mutta se on ikävää sinänsä, että ihmiset ei vieläkään usko, miten saatanan hirveät nämä ongelmat on. Ja kyllä se sitten onneksi tulevaisuudessa tulee aika karvaasti ja oikein nautin siitä, kun ihmiset onkin silleen, no nyt siinä kävi huonosti, että siitähän sitten saavat oikein kunnialla ihan sitä, mitä ovat tilanneet. Mutta niin kauan kun me mietitään tätä maailmaa, niin mitä pitäisi tehdä paremmin, me mietitään aina sitä tuotantoketjua ennen sitä, kun se tulee kuluttajalle. Me mietitään, että uusiutuvaa energiaa ja kierrätystä ja kaikkea, sitä yritetään systeeminkin kautta jotenkin muuttaa. Mutta kun ensisijaisesti kuitenkin kulutus ei ole mennyt mihinkään välttämättä pahemmin, eikä sitä kontrolloida, ihmiset ei ole valmiita tinkimään saatana yhtään omasta elintasostaan. Se on se ongelma. Saatana, me voidaan vaikka tehdä miten erilaisia tuotteita, mutta jos tämä kulutus on yhtä korkea, niin voin sanoa, että paskanen on tulevaisuus. Mutta ihmiset on niin ahneita ja
tällaisia, onko ne hedonisteja, taitaa olla, niin siis saatana ihan viimeisen asti mitä vaan, mutta omasta elintasosta ja tottumuksista, niistä ei tingitä. Ja niin kauan kun me eletään siinä illuusiossa, että asiat voidaan hoitaa hyvin ja jatkaa tätä nykyajan meininkiä, niin voin sanoa, että on aika paskasta tää näkymä. Joo, se on hyvä sinänsä, kun mä jossain aina esitän näitä näkemyksiä jossain kommenteissa, niin sitten on silleen, että taidat olla köyhä ja kateellinen. Se ei pidä paikkansa, vaan, ottakaa, saatana, käivärät puut. Kyseessä on ensisijaisesti se, että itse olen joutunut elämään länsimaisessa yhteiskunnassa, semmosessa ilmapiirissä, missä ei hirveästi nähdä ongelmia erilaisessa ylikulutuksessa. Ja ihan nuorella iällä on jo ollut aika valveutunut maailman asioista. Se on ihmeellistä, miten musta on jo mä oon varmasti siinä ala-asteella jo hyvin tiedostanut maailman ongelmia. Ja se on todella erikoista, koska mun vanhemmat ei ole ikinä ollut mitään ympäristöihmisiä. Mä oon jostakin omaksunut tämmösiä arvoja. Ja ne on sit tullut mulle tosi vahvaksi, mutta mua ei ole silleen kukaan kotona. Vaikka vois kuvitella näitä mun harrastuksia ja puheita katselee, että mulla on ollut himas semmonen, että joo, että nyt luetaan Linkolaa iltasaduksi, mutta se ei itse asiassa pidä paikkaansa. Mä tota kutosluokalla jo keräsin, koska mä harrastan puuveistoa. Tästä muuten saisi aika helvetin komeita teoksia, jos jaksais veistää jotain jäätävän isoa näistä pöllistä, mutta mä veistin sellaisia pieniä siilejä. Sellaisen tekee 27 minuutin, sen on kyllä pari vuoteen tehnyt, mutta myin niitä femmalla kutosluokalla. Keräsin vittu 200 euroa Saimaan Norpille ja vei WWFlle. Mä yleensä edes puhu tästä asiasta, koska mä en niinku jaksa ratsastaa sillä, että hei, minä kutosluokalla jo olin tällainen hyvän tekijä. Ei tollaset hyvän tekeväisyysjärjestöt, niin jos ei ne kehitä ruttoa, mikä levitetään lentokentille, niin oikeastaan silloin ei palvele vielä ihmiskuntaa sillä tavalla, kun ne voisivat parhaimmillaan. Mut mä nyt kerroin tämän kuitenkin vaan merkkinä siitä suuresta sivistyksestä, mikä mielissäni eli jo niin varhaisella iällä. Mutta toi oli enemmänkin tommonen taloudellinen saavutus. Mä itse mieluummin aina muistutan siitä, että itse aloitin kirjoittamaan poliittista satiiria kahdella. Vittu, toisella luokalla, saatana. Kattoo näitä nöölejä, niin kakkosluokkalaiset on just oppinut puhumaan ja pelaamaan tietokoneella, niin minä kirjoitin sujuvaa tekstiä kymmenkunta sivua käsin, missä Suomen sen aikana hallitus seikkaili. Minulla oli siellä puoluekantoja myöten tiedossa kaikki ministerit siellä ja oikein hyvää poliittista kritiikkiä oli tarjolla. Ihan fakta. Mä voisin joskus etsiä näitä tarinoita. Kyllä mä nyt voin sanoa, että ei niiden verbaalinen ulosanti mitenkään voi olla nykyistä tasoa, mitä itse harjoittaisin, mutta mä voisin lukea joskus videolle. Mun pitäis varmaan kirjoittaa enemmän, koska mulla on aika luistava kieli. Mut mä vaan keksin, mitä mä kirjoittaisin. Mä haluisin kirjoittaa kirjan ennen kuin mä kuolen. Mä oon aika monta aloittanut semmoista lyhyempää, mut sit mulla ei oo koskaan ollut sellaista pidemmän päälle valmista se idea. Niin sit se on aina vähän niinku jäänyt ja mä en tiedä, mistä mä kirjoittaisin. Mua kyllä kiinnostaisi. Varsinkin sen takia, että mä saisin ajan vietettä, että nythän mä vaan odotan maailmanloppua ja pelkään mörköjä ja kuulen ääniä ja on entistä lähempänä psykoosia ja itken jääpuikoille. Niin sen takia olisi hyvä saada jotain tällaista vahvaa kanavoimista aikaiseksi. Mutta joo. Halusin vaan todeta tässä vielä, että espoolaiset lapset saa nyt itkeä, niin vittu, että kapitalismi onkin perseestä, siis kertakaikkisen perseestä. Tälläkin hetkellä, kun maailman 8 rikkainta omistaa enemmän kuin se köyhä puolisko, niin se herättää erilaista ajattelua ainakin itsessäni. Kyllä siellä on niin paljon erilaisissa tämmöisissä omistuksissa rahaa ja sijoitettuna kaiken maailman turhaa ja pankkitileille. Voitte miettiä, kuinka paljon yhteistä hyvää saata. Siis totta kai maailmassa nämä rikkaat tekee hyvän tekeväisyyttä, mutta kyllä kehittyneessä yhteiskunnassa on myös tulorajat, koska kyllä ensisijaisesti sellainen ihminen, kenellä on
satoi miljoonia, niin voi myös ehkä sitten antaa tätä työpanosta myös yhteisen hyvän eteen. Mut se nyt on valitettavaa, että teillä on tää vitun kulutusilluusio. Meillä yhteiskunnassa vallitsee ehkä rappiollisimmat arvot ikinä. Mä en väitä, että tällainen tämänhetkinen liberalismi olisi mitenkään huono. Päinvastoin mun mielestä on hienoa, että ollaan päästy aika tällaiseen tasa-arvoiseen ja melko tällaiseen niin kuin sukupuolien väliseen tasa-arvoon niin kuin nimenomaan kehittyneissä valtioissa. En voi mitenkään väittää, että islamilaisissa valtioissa oltaisiin päästy yhtään mihkään siitä, mitä on ollut 1000 vuotta sitten. Se ehkä kertoo jotakin, voitte itse miettiä. Mutta minä näen kyllä niin kuin tämmöiset ihan arvot, monet, jotka liittyy ihmisten yksityiseen elämään ja sellaiseen tekemisiin, niin hienona asiana ja saavutuksena. Mutta tämä, että me nähdään kulutus ja niin kuin tällainen fyysinen omistus jotenkin hyveenä, niin se on aivan jäätävää paskaa. Ja jos minä tätä maata johtaisin, niin minä kieltäisin kaiken tämmöisen kulutusta ihan noivan systeemin, siis totaalisesti. Mä en ymmärrä, kun nyt olisi kerrankin historiassa, meillä olisi mahdollisuus lukea kirjoja, katsoa elokuvia, mennä teatteriin ja oopperaan, lukea runoja ja maalata tauluja tai tehdä Alaston filmejä, niin tällä hetkellä me ostellaan turhaa paskaa. Se tuntuu, pojat, tytöt, pahalta. Vittu, aivan hirvittävän pahalta. Siellä varmaan joku jo itkee tätä vääräoppisuutta, kun tää ei nyt millään halkia, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Kyllä, ai että kun lähtee nätisti. Mutta minä kyllä pidän tätä yhteiskunnan kulutusihannointia suunnattomana vääryytenä ja niin kauan kun me uskotaan siihen, että ainoa hyvä puoli maailmassa on nouseva talouskäyrä, mikä on näinä kapitalismin aikoina se ihanne, niin kulutuksen on aina noustava. Meidän pitäisi siirtyä sellaiseen ajatteluun, missä ymmärretään ihan vakavasti nämä realiteetit. Ja sen takia en pidä kapitalismia minä muuna kuin huonona systeeminä, missä maailman eliitti korruptio ja riiston kautta rikastuu ja sitten työläiset kärsivät, ja tarkoitan työläisillä näitä kaikkia kehitysmaiden ihmisiä ja muutenkin sellaista. Mä en tiedä oikein mikä aatesuunta olisi sellainen, mikä nyt ajaisi mun asiaa, että kyllä mä oikeastaan kommunismissa näen aika hyvän potentiaalin, että kyllä mä itse asiassa ihmiselle sanon, jos nykyään kysyvät puoluekantaa, niin sanon, että SKP. Oikeastaan mä vaan triggeröin, koska se on vitun parasta, oikeastaan kannattaa kokeilla. En mä tiedä oikeastaan. Mä en usko mihinkään vallankumoukseen, koska tää paska ei kaatu ennen kuin se on oikeasti ihan rikki ja sit voidaan tehdä uusi systeemi. Mut toisaalta tässäkin voidaan nähdä historiassa tämmönen aika syklinen ilmiö. Roomakin hajosi aikanaan, iso kulttuuri. Yhteiskunta ja maailman historia ja ihmisen elämä on varmaan sellaista, että on kulttuureita. Sitten kun on tarpeeksi isoja ja hallitsemattomia systeemejä, niin ne kaatuvat omaa suuruuteensa. Ja Roomassa nimenomaan arvojen rapautuminen on tässä, tällainen siis rappioitumisteoria on yksi semmoinen kanssa, että siellä niin kuin kansan moraali alkoi mennä perseelleen ja sitten se hajosi. Ja se oli sen ajan mahti. Ja se varmaan voi tämä meidän tämänhetkinen valtakulttuuri on periaatteessa länsimainen kulutus. Hyvinvointiyhteiskunta paska, niin ehkä se sitten kaatuaa. Tääkin on varmaan luonnon tarkoitus. Ihminen on näin älykäs eläin, se ehkä yhden kulttuurin ajan tuhoaa itsensä. Ja koska mä en enää usko, tai en ole uskonut missään vaiheessa parempaa tulevaisuuteen. Mä totta kai omien tekojen ja puheiden kautta yritän vaikuttaa ja en ole siinä mielessä luovuttanut. Päinvastoin omalta osaltani yritän elää mahdollisimman puhtaalla omalla tunnolla ja moralisoida teitä ahneita paskoja, sikoja. Mutta kyllä mä näin laajemmilti katsoen ihan realismin hengessä joudun toteamaan, että ei tällä maapallolla kyllä taida olla hirveästi toivoa. Se on aika valitettavaa, mutta minä en sille hirveästi voi mitään, mutta yritän kaiken, mitä näillä realiteeteillä oikein pystyn. Mutta tällaisia näkemyksiä. Mä teen sit joskus, kun juttu luistaa vähän taas paremmin, niin semmosen pitkän videon, missä mä kerron mun talouspoliittisista ja yhteiskunnallisista näkemyksistä arvoista. Nähdään varmaan sitten joskus muissa videoissa. Muistat tilata, tykätä, jakaa ja kommaa.
ei disliikeitä, eikä paskoja kommentteja, vaan hyviä. Moikku!